Mä en oikeesti tiedä, mitä mä aion puhua. Ei se mitään. Moikka! Syksy on nyt taas saapunut Suomeen ja puista alkaa tippumaan rehet ja on vähän erinäköistä kuin mitä oli vielä pari kuukautta sitten, mutta ei se mitään. Vielä pystyy heittelemään ihan hyvin ja ajateltiin, että olisi ihan hyvä vielä niin kuin tässä syksyn ratoksi aloittaa semmoinen pieni videosarja, missä tarkoituksena olisi esitellä, mitä kaikkia pikkuratoja meiltä täällä niin kuin Jyväskylästä löytyy. Et vähän katsella, että millaisia löytyy, minkälaisia väyliä siellä on, mitä mä itse tykkään heitellä niihin ja tälleen. Ja nyt me ollaan täällä Kuokkalan pikkuradalla. Vähän on mutainen keli, niin kuin täällä tuppaa olemaan, varsinkin kun on satanut paljon ja tälleen syksyllä sataa, joten joo. Mutta vielä on oikein hyvin pelikunnossa, joten katsotaan, että minkälaista matskua saataisiin ja vähän, että miten mä lähden täällä pelailemaan. Eli tää väylä 1 täällä Kuokkalassa on tämmönen aika perus 90-metrinen väylä, joka menee ekaksi ihan suoraan ja sitten taittuu vähän tonne vasemmalle. Eli tähän aika hyvä peli on heittää joko ihan suoraan tonne mutkaan tai sitten semmonen, joka feidaa tuolla lopussa ja voi sitten mennä jopa korille asti. Mä itse lähden tähän heittämään mun safiiria, joka sitten jos osuu hyvin tonne mutkaan, niin voi skippailla sinne korille päin oikein kivasti. Come on. Ihan ok heitto oli. Vähän ikävää ground actionia tuli siinä lopussa ja pomppasi vähän poispäin korista, mutta eiköhän sieltä ihan hyvin pääse pelailemaan. Hitsi. Ihan hyvä putti. Pikkasen jäi alas, mutta oli tässä kyllä matkaakin vielä tonne. Nämä korit täällä Kuokkalassa harmillisesti vähän tämmöisiä vempuloita, että kuten ehkä huomaa, niin aika herkästi saattaa mennä kiekko läpi näistä ketjuista tai sylkeä ihan keskeltä takaisinpäin, mutta kyllä niiden kanssa elää. Parempi tämmöiset korit kuin ei ollenkaan. Sitten kakkosväylä on tämmönen aika lyhyt suora nätti koivukuja tonne korille päin. Tässä ei nyt väyläopastetta ole olemassa, mutta olisiko tää vähän reilu 40 metriä. Semmonen aika lyhyehkö putteriheitto. Oi. Vähän oli liikaa antsaa, mutta tää on tosiaan niin lyhyt väylä, että vaikka menisikin vähän vinoon, niin sieltä pääsee usein puttaamaan. Kuten sanoin, vaikka menisi vähän vinoon, niin usein pääsee puttailemaan. Tää kolmas väylä onkin sitten vähän mielenkiintoisempi tapaus, että tää on tämmönen, mikä on aika lyhyt, mutta kaartaa tosi jyrkästi oikealle. Et jotkut sanoo, että oikea pelitapa tähän olisi heittää niinku epäonnistunutta kämmentä, mutta mä en ole itse vielä ihan hoksannut, että niinku miten mun olisi parhain niinku pelaa tää. Mutta lähdetään nyt vaikka kokeilemaan sitä kämmentä sitten ja katsoa, mitä tapahtuu. Mä lähden nyt kokeilemaan mun laulajaa tähän ja katsoa, että josko tää onnais. Oli itse asiassa aika jees heitto, että tuolta luulisi pääsevän puttaamaan jo aika hyvin. Sitten nelosväylä on taas tämmönen oikealle taittava.
Siellä on tuolla oikeassa reunassa vähän ikävää risukkoa, mitä kantsii välttää, mutta jonne kanssa menee tosi herkästi, jos sitten lähtee heittelemään liikaa antsaa. Mutta tähänkin on aika hyvä, jos heittää vaan aika suoran. Ja tosiaan plussaa, jos sitten pikkasen saa sen vielä kääntyä niin kuin oikealle lopussa. Mä itse ajattelin lähteä tähän mun tursaan ja katsoa, mitä tapahtuu. Vähän oli matala, niin se söi sitä pituutta tosta, mutta luulisin, että ihan hyvä avaus oli. Pikkasen oli tosiaan matala tää mun avaus, mutta muuten tuli kyllä hyvin korin linjaa. Sitten ollaankin jo väylällä 5. Tää on tämmönen kiva, aika suora 60-metrinen väylä, missä se kori sijoittuu tonne tommosen pienen puskan taakse vähän vasuriin. Mä ite lähden tähän heittää vaan mun putti-keystoneilla. Oli varmaan ihan hyvä heitto. Hyvinhän se nyt tänne sitten tulikin. Okei, eli väylä 6 ja kori löytyy tällä kertaa tuolla väylän vasemmassa puolessa olevien koivujen vähän vasemmalta puolelta. Eli pikkasen pitäisi hysseä saada nyt sit. Mä lähden ite mun korella kattoo. Vähän ehkä oli liian suora heitto, mutta saa nähdä mihin päädyin. Vähän mä tosiaan tulin tänne pitkäksi suoraan, että pikkasen enempi feidiä aikaisemmin, niin oltais tultu ihan korille asti. Vähän vaan korkea. Sitten väylä 7 on tämmönen aika tiukasti oikealle kaartava, jossa löytyy tommonen mando tuolta oikeasta reunasta kanssa, että jos on hyvä kämmen, niin se on aika jees tähän, mutta ite lähden heittää vaan antsaa keystoneilla. Toi oli nyt toi turvallisempi reitti, mistä ihan helposti ei korille asti pääse, mutta toi mando ei tule ihan niin paljon peliin. Vähän kun tosiaan jäi toi mun heitto alas, niin otti aika pahat kutrollit tänne vasempaan reunaan, mutta saa nähdä missä mä oon, että miten sieltä sitten pääsee. Ihan vähän lyhyt. Okei, sit väylä 8 on tämmönen aika suora, missä se kori jää tonne parin koivun taakse. Et katsotaan miten menee. Mä lähden heittää mun Z-Flexi-butsin. Tosi huono suunta, mutta kikkas väylälle. Tänne päädyttiin keskelle väylää pienen onnettaren kautta, mutta niin kun, ei se mitään.
viimeistä viiään, eli nyt ollaan väylällä 9. Ja tää on vähän kinkkinen, tää nimittäin taittuu aika paljon tonne vasuriin, mutta sitten toisaalta siellä vasemmalla on kanssa aika tiheä mettä, mihin saattaa päätyä, jos pistää liian tiukasti. Mutta katsotaan, että miten mä nyt tällä kertaa siihen linjaan osuisin, kun mä heitän taas tätä mun safiiriin. Tää mun heitto oli just semmonen, mitä mä yritin, mutta se vaan lähti just sen verran leveänä, että osui sit tähän koivuun eikä päässyt oikein menee korille asti. Vähän pitkä. Elikkä semmonen oli Kuokkalan rata. Tää on ihan mukava tämmönen hyvällä sijainnilla oleva pikkurata Jyväskylässä. Vähän tosiaan, jos miinusta pitäisi sanoa, niin se miten mutasta täällä usein tuppaa olemaan, niin sit kans noi korit. Mut jos niitä ei ota huomioon, niin tää on kyllä tosi mukava rata heittää. Mulla itse kulki heitot ihan hyvin tänään. Olisinko mä päätynyt sitten -2. Eli se kertoo, että tää on ihan tämmönen hyvä tasainen rata monille pelaajille. Nyt me pistetään kamera pois ja lähdetään pelailemaan vielä yksi kerros Iskän kanssa ennen kuin pimeä tulee. Nähdään radoilla ja muistakaa, että tytötkin fribaa!